teen alan naura haasteen. Mä tiedän, että mä tein jo outo alan naura haasteen, mutta se oli outo alan naura haasteen. Nyt mä teen sen toisenlaisen alan naura haasteen, eli se ei ollut oikea alan naura haaste, se minkä mä tein viime kerran. Se oli vaan keksimä. Mut nyt mä teen semmosen alan naura haasteen, että mä laitan vettä, koska mä oon omassa talossa, niin mä laitan pilaa sitä silti. Niin mä en laita vettä sinne mun suuhun, vaan mä laitan ilmaa. Ja sit mä koitan olla nauramatta, kun mun isoveli tuolla pelaa happoa ja samalla koittaa naurattaa mua. Nyt. Mitä? Ilkka. Sun pitää kuunnella joskus. Okei, uudestaan. Eniten. Sherbets! Where's bird? Big bird. Naurellista! Okei, siinä oli mun video jo. Tänään mä tein aika lyhyen, koska mulla ei ole kauheasti aikaa, koska tässä on akkuu. Sitten vähemmän akkuu, sitä vähemmän aikaa. Eli nähdään ensi videon parissa. Mä matkilla. Kuka se oli, joka hän koitti naurattaa mua? Isoäiti, äiti vai serkku? Heippa!